Tässä 690 SMC:ssä on ilmennyt vähän nyt jännä vika, mikä tässä on ilmeisesti ollut jonkin aikaa, koska en tiedä muistatteko, mutta tuossa keväällä tuli vaihdettua tulppa tähän kotariin, kun se ei oikein lähtenyt käyntiin. Ja nyt se tekee vähän samaa ja mä oon itse asiassa paikallistanut vian ja tänään pitäisi puuttua siihen ja korjata se. Eli vika on siis sellainen, että kylmänä tämä ei oikein väliveenä lähteä käyntiin. Eli tuolta kuettiin tällaisen tulpajohdon ja sitten alkaa vähän räpläämään, vähän heiluttaa ja lykii ja tälleen. Niin yleensä se sen jälkeen lähtee käyntiin. Mut nyt se ei lähde sillä, eli täytyisi ottaa tästä vaan tämä etukate irti tuolta. Tuolta yksi pultti pois, tuolta yksi pultti pois. Ottaa kate pois ja sen jälkeen pitäisi katsoa, että missä kunnossa se tulpajohto on. Siinä on todennäköisesti vähän säikeitä hajalla ja sitten sen seurauksena se ei johda sähköä ja pyörä ei saa kipinää. Mä otan tuosta sivukatteen irti ja katsotaan, että miltä se näyttää sitten se sytytysjohto. Etukate on siinä maassa ja nyt mä oon ottanut täältä tämän sytytysjohdon jo irti. Täältä kun katsoo näitä päitä, en tiedä miten kameralle tarkentaa, mutta tää näyttää jollakin lailla toi johdin vähän kulahtaneelta. Niin mun pitäisi nyt ottaa seuraavaksi pihdit ja napsasta molemmista päistä semmonen sentti pois. Tässä on vähän ylimääräistä, niin tän pystyy oikein kätevästi katkaisemaan. Molemmista päistä pitää napata pihdeillä noin semmonen sentti pois. Ja sen jälkeen pitää pyöritellä näitä tänne paikalleen. Tuollahan on sisällä tommoset niinku ruuvit, mihinkä ne pyöritellään. Eli ensin tää toinen pää ja sitten toi tulpahatun pää. Ja pitäisi varmaan tulpahattukin sieltä noilla pihdeillä napata irti. Toivottavasti lähtisi toimimaan täällä pikkufiksillä. Eli täytyy täältä vaan napata nämä pihdit ja katkaista hieman tota johtoa. Ja kokeilla laittaa se paikalla, että lähteekö mopo sen jälkeen käyn. Eli totuuden hetki. Nappasin sieltä tulpahatun irti, niin sai pyöriteltyä kunnolla ton johtimen siihen kiinni. Se on nyt molemmista päästä kiinni. Kokeillaan, lähteekö mopo käyntiin. En ole siis saanut tätä vielä käymään, eli tää on ihan kylmä moottori. Pystyy koskemaan pakoputkeja näin. Tää on ihan vilponen. Kokeillaan, lähteekö käyntiin. Eli nyt se lyökin nämä kipinää. Arvatkaas, missä vika oli. Täällä, tässä Puolan vieressä on tämmönen johto. Se näyttää vähän epäilyttävältä, mutta ei se ole tuolla teipialla hajalla tai mitään, mutta katsotaan saako kameran tarkentamaan, mutta jotenkin näyttää siltä, että täällä näin liittimen päällä on vähän tuommoista valkoista mönjää. Eli täällä on vähän niinku korroosiovaurio, siinä on päässyt vettä ja nuo liittimet on vähän huonossa hapessa. Eli mä vähän puhalsin tohon, niin sit se alkoi antaa kipinää. Mä luulen, että tässä se vika varmaan oli. Pitäis tää nyt vaan jollain kunnolla hinkata puhtaaksi, niin sit se voisi lähteä toimimaan. Tää tulee tosiaan täältä pömpeliltä, onko tää jännitteensäädi vai mikä tää on. Niin se tulee johto täältä, niin mä luulen, että tää on aika kriittinen osa. Täytyy toi jollain hinkata pienellä ruuvarilla vaikka puhtaaksi noi liittimet ja kokeilla sitten, josko mopo lähtisi käyntiin. Nyt voi kokeilla, että mitä mopo sanoo, kun tosiaan sen liittimen yritin vähän hinkata sen sillä ruuvarilla. Ja pitäisi vielä semmoista spreitä sinne suihkutella, mutta se ei nyt ole mukana, niin mä teen sen myöhemmin. Mutta kokeillaan, lähteekö mopo käyntiin. Mut juu. Nyt ainakin tiedän taas, että KTM toimii, eli vähän täällä alkaa vanhassa pyörässä olemaan tommosia kosketusongelmia, mutta hyvä, että nämä ongelmat hoituu näin helposti, ettei tarvi alkaa mitään osia sinne uusimaan. Täytyy vähän suikutella liittimiin vaan sitä semmoista sähkökontaktiainetta, mikä sitten poistaa sitä vähän korroosiota ja muuta. Semmoista spreitä pitää käydä hakemassa tosta talolta vielä, ja sitten mä voin laittaa sivukatteen kiinni ja matka jatkuu. Näin helposti hoituu KTM:n pienet sähköviet. Nämä on ihan normaaleja vanhalle pyörälle. Palataan asiaan.